Hyvä päivä, iltapäivä tätä katsojat. Niin mä, mitäs teidän päivään kuuluu? Ja sitten voisitte katsojat myös erotella mitä video, mitä päivän, mitä mä tekisin joku päivä ja tekisin video joskus. Ja ehdottakaa, mitä mä teen joku päivä ja minkä videon mä teen sekin sitten. Mutta nyt mä ostin tuossa eilen tämmösen Kismet Remix suklaan. Että onkohan tämä hyvä vai ei, mut nyt se selvii. On kyllä tosi hyvä, että kannattaa ostaa. Mä maistan ihan hieman karkia, remiskarkia. Että kannattaa, suosittelen maistamaan. Suosittelen maistamaan, vaikka ei tykkäiskään Kismetistä muuten, mutta suosittelen maistamaan silti. Mutta on tosi hyvää. Heippa, ei tässä muuta, heippa.